Morjesta vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä sitä ollaan Sastamalassa ja tänään olisikin pitkästä aikaa tiedossa mahtavaa retkeily- ja eräilyvideota. Tää video on myöskin kaupallinen yhteistyö Sastamalan kaupungin kanssa, nimittäin mulla on järjestetty kivaa ohjelmaa täällä ja lähdetään tänään hieman tuonne Häijään suuntaan seikkailemaan. Sieltä löytyy mahtavia eräkohteita. Täällä on just tämmönen ihana syyssää. On oikeasti aika lämmin ja lehdet alkaa kellastua. Siellä on varmaan hienot maisemat, joten kiva päästä kyllä eräilemään pitkästä aikaa. Sitä on tullut harrastettua tänä vuonna liian vähän. Mä tulin täältä porukalta hakemaan hieman klapeja, koska en ole ihan varma, että onko niissä mun retkipaikoissa polttopuita, joten tulin niitä nyt varmuudeksi hakemaan täältä, että pärjätään yö ja voidaan illalla grillailla ja käydä vaikka saunassa. Porukat oli täällä näyttävän auringonkukka pellon saanut näköjään aikaan. Sairaan kivan näköisiä. Ne alkaa itse asiassa just vähän tässä jo menee huonoksi. Vielä näyttää aika kivalta ja täällä on ylipäätään tosi tämmönen mukava ruska. Nyt meitsi käy vielä Häijään äijästä ostamassa matkaevästä. Täytyy käydä myöskin Häijään nesteellä vähän tankkaamassa. Toi oli semmonen paikka, missä aina nuorena tuli käytyä silleen. Moro! Paikalliset nuoret hurjet tuolta huutelee. Silloin kun mä olin 18-vuotias, niin tuo oli ainut paikka, joka oli auki myöhään. Niin aina lähdettiin kiesille Häijän nestelle. Tuolla sitten vaan hengailtiin. Tää oli semmonen hengailupaikka. Tänne vaan ajettiin ja tonne noin istuskelemaan. Ihan parasta. Nyt on saavuttu Ritajärven luonnonsuojelualueelle. Säätiedotus lupasi, että kohta ukkostaa. Mä en nyt tiedä, ottaisiko sitä sadettakin varmuudeksi mukaan, koska nyt täällä on vielä ihan kiva keli ja itse asiassa aurinkokin tuota ihan vähän pilkistää. Tuolta löytyi tommonen pieni piknikpaikka, missä oli pari eri pöytää ja olisi kiva vetää joku pieni patikointireitti täältä. Täältä löytyy 3 tämmöstä järveä. Valkeajärvi, Ylinen Ritajärvi ja Alinen Ritajärvi. Täällä on näköjään 4 eri pituista kierrosta. Metsi on nyt tässä, niin voitais vetää täältä tämmönen reitti ja tulla sitten takaisin. Tässä on näköjään kaiken näköisiä paikkoja, mihin pysähtyä. Paavin hattu, louhi ja kannas. Käydään tsekkaamassa, minkälaisia laavuja ja erämökkejä täältä löytyy. Nuotiopaikkoja täällä näyttäisi olevan kanssa aika paljon. Eiköhän lähdetä seikkailemaan. Tosi kiva vaan käppäillä täällä pitkospuita pitkin. Mä en oo edes kovin pitkälle päässyt vielä, kun pitää kuvata näitä maisemia ja kaiken maailman syksyn lehtiä täällä. Täältä löytyy nyt tämmönen pikku pöytäpaikka, missä vois jollain trangialla vaikka kokkailla ihania tämmösiä järvimaisemia täällä. Ja tosi hyvät pitkospuut täällä nyt tällä hetkellä on. Nyt löytyy ensimmäinen kohde täältä Ritajärveltä. Tämän paikan nimi on Paavin hattu. Tuolta löytyy tommonen hieno kota. Se näytti olevan aivan uusi, viime vuonna tullut. Se on toistaiseksi kiinni pandemian vuoksi, mutta harvinaisen siistissä kunnossa näytti olevan ja sinne olisi mahtunut isompikin porukka vähän grillailemaan makkaraa ja täältä pihaltakin löytyi näköjään jotain tulentekopaikkoja ja klapejakin oli tuolla liiteri täynnä. Ja voi että sitä taas muistaa, kuinka mukavaa liikkua täällä luonnossa. Paavihattu näytti ihan sairaan viihtyiseltä piknikpaikalta. Sinne vähän rillailemaan. Siellä oli makkaratikkujakin lainattavaksi. Tää mun reitti ei nyt oikein etene täällä, kun koko aika pitää kuvailla kaikkea maisemia. Hienot järvimaisemat. Ja tossa oli tämmönen iso kivellohkarekki. Ja tuolla rannassa näyttäisi olevan joku mökki, mutta se onkin vissiin yksityisaluetta. Mukavan vaihtelevasti täältä löytyy kaikkea kivaa nähtävää. Ai että, aurinkokin vähän tuolta pilkottaa. Täällä piti sataa vettä vaikka kuinka paljon tänään. Ja ukkostakin oli luvattu, joten olen erittäin tyytyväinen, ettei täällä nyt tuu kaatamalla vettä. Saa nähdä tuleeko illalla, kun mä lähden sinne mun yöpymispaikkaan. Nyt ollaan oikein keskellä täällä metsää. Onneksi täällä on hyvät opasteet, niin pysyy reitillä kyllä helposti. Nyt löytyy toinen kohde nimeltä Louhi. Tää on ihan älyttömän kivalla paikalla. Tässä on tämmönen laituri, mistä pääsis uimaankin. Tää on varmaan joskus ollut semmonen vuokrattava erämökki, mutta nyt tää on tämmönen autiotupa. Siellä ei oikein mitään ollut. Mä kävin rustailemassa sinne vieraskirjaan kyllä, mutta oli kyllä yllättävän paljon porukkaa käynyt tuolla vieraskirjassa kirjoittamassa oman
puumerkkinsä sinne, että kyllä täällä vissiin käy aika paljon väkeä. Täällä luonnonsuojelualueella ei oikein muuten voi yöpyä, mutta itse olisi kiva, jos toi olisi vielä toiminnassa, koska mä olisin kyllä ihan mielelläni tullut tänne mökkeilemään ja nauttimaan näistä maisemista, mitä täältä löytyy. Sairaan niin kuin hyvät tilukset täällä, siis kaikki on tosi siistissä kunnossa. Täälläkin olisi ollut liiteri täynnä, mutta täälläkin löytyy vähän nuotiopaikkaa ja pari pöytää, minkä äärellä istuskella. Tuo mökki on kyllä kivan näköinen. Tuolla olisi varmaan saunakin tuossa toisessa huoneessa. Se oli kiinni, sinne ei päässyt, mutta mä oon kyllä ihan fiiliksissä, kun mä oon täällä seikkaillut nyt. Muutenkin täällä on ollut nyt todella rauhallista, ei oo oikein ketään tullut vastaankaan. Ihania eräpaikkoja kyllä löytynyt nytten. Mä käyn tsekkaamassa vielä yhden laavun tuolta ja sen jälkeen pitää varmaan itsekin lähteä kohti omaa yöpymispaikkaa. Sitten löytyy vielä Kannas-niminen paikka. Täältä löytyy laavu sekä nuotiopaikka. Täälläkin oli itse asiassa käymälä. Täällä nyt ei ole tällä hetkellä puita. Vähän tämän tyyliseen paikkaan mä oon menossa nyt illalla vielä. Täällä alkaa nyt itse asiassa vähän satamaan vettä, joten pitää varmaan tästä paeta äkkiä pois. Mulle tulee niin hyvä mieli, että nämä on ollut kaikki tosi siistissä kunnossa ja ihmiset on niinku kerännyt omat roskansa pois täältä. Ylipäätään täällä Ritajärvellä on ollut nyt tosi hyvät opasteet, eikä todellakaan ole mikään pitkä matka millekään näille paikoista, mitä mä oon tässä videolla nyt näyttänyt. Pitäis kyllä paljon enemmän tehdä tämmösiä ihan pieniä päiväretkiäkin, että lähtis vaan kävelemään tämmösiin luonnonsuojelualueille ja ylipäätään on paljon kivempi lenkkeillä tämmöisissä luontokohteissa kuin jossain oman kodin lähistöllä. Ritajärvelle kyllä vahva suositus, tosi kiva tämmönen luonnonsuojelualue ja mukavia retkipaikkoja löytyy. Okei, nyt on eeppinen yöpymismesta. Me ollaan saavuttu nyt Pääjärven leirikeskukselle. Ja voi pojat, että mä odotan nyt tätä iltaa. Täällä tulee erittäin rentoa. Ketään muita täällä ei nyt ole paikalla. Täällä on tämmönen iso rakennus. Tää näyttää vähän semmoiselta niinku ruokailutilalta. Täällä varmaan järjestetään jotain semmosia leirikouluja. Joten täällä on tämmönen ruokatila. Tässä pihalla on näköjään tämmönen tiskienpesulinjasto. Tuossa voi vähän lämmittää vettä. Ollaan aivan ihanissa järvimaisemissa. Tänne piti ajaa aika pitkä matka semmoista hiekkatietä. Tää oli sinänsä hauska siirtymä sieltä Ritajärveltä, että ehkä linnuntietä sinne Ritajärvellä on tästä 3-4 kilsaa, mutta mulla kesti joku melkein 40 minuuttia päästä paikalle. Se tie tänne kiertää aikamoisen lenkin, mutta se ei sinänsä haitannut mua, koska mun piti käydä siinä häijän nesteellä vähän hankkimassa lisää tarvikkeita. Sitten täällä on useampi nuotiopaikka. Täältä löytyy ensimmäinen. Täällä on nuotiopaikka numero 2. Mä ajattelin mennä tuonne laavuun nukkumaan. Mä en edes laita mitään telttaa tonne. Mitä suotta, koska täällä on tämmönen hyvä laavu. Sinne vaan makuualusta johonkin nurkkaan ja nukkumaan. Tässä voisi sitten illalla grillailla vähän makkaraa. Siis tää on aivan eeppinen paikka. Mä jotenkin niin fiiliksissä tästä isosta laavusta tässä. Tuollahan saa hyvät unet vedettyä. Mutta kaikista siistein paikka löytyy täältä rannasta. Täällä on siis ihan tämmönen uimaranta. Tuolla on pukukopit. Täältäkin löytyy itse asiassa nuotiopaikka. Oi vitsi, tässäkin olisi kyllä niin ihana paistaa makkaraa. Tuosta voisi tänään pulahtaa uimaan, mutta täällä se kaikkein pyhin. Tämä tässä on sauna. Näyttää ehkä vähän pieneltä, mutta tämä olikin jekku, nimittäin tää sauna on täällä kivien välissä. Tää on cool. Sinne vaan. Siis tää on aivan älyttömän siisti tää sauna. Siellä on hieno harvian kivuoskin. Onneksi otin klapeja mukaan sieltä kotoa. On kyllä ihan fiiliksissä, että pääsee saunaan. Vähän sellainen tahmeen olo kyllä siitä Ritajärvellä seikkailusta. Hyvin mielenkiinnolla odota, että minkälaiset löylyt saadaan täällä saunassa. Tuolla saunan sisällä ei saa peseytyä, vaan täällä takana on tämmönen ritilä. Siinä voidaan sitten vähän huuhdella itseä. Tuolla saunassa ei ole kaivoa, niin siellä ei hirveästi viitti vedellä lotrata. Ai ettien, että tää on niin mahtava paikka. Ja ilmeisesti tää on silleen aika vapaassa käytössä ihmisille. Voi olla, että silloin kun täällä on jotain leirikouluja, niin tänne ei oikein voi tulla. Mutta näin mä ymmärsin ainakin sen yhden Vammalan retkeilijät ry:n kaverin vinkkeistä, että tänne voi tulla vaan ja täällä voi saunoa ja saa olla kyllä ihan rauhassa. Ja siis täällä on oikeasti todella mukava kelikin. Aivan sairaan lämmin. Ei todellakaan tuu kylmä. Nyt roudataan kamat tähän näin ja viritetään meidän leiripaikka tänne. Ihan hirveen nälkä kyllä, joten pitää varmaan heti alkaa kokkailemaan. Meitsi levitti laavuun mun makuualusta ja makuupussin.
Nyt mä teen täällä tämmöstä pasta bolognesee. Kello on 7:30. Eiköhän aleta syömään. Täällä alkaa tulee jo aika hämärää ja itse asiassa vähän viileetäkin jo. Tänään on ollut tosi lämmin päivä, mutta testataas. Nää on aina vähän tämmösiä nää retkiruuat kyllä. Mä vähän pelkään, että tää on niinku ruuskuu hampaissa. Nää on kyllä ihan näppäriä. Keittää vaan veden ja sitten heittää tänne pussiin ja antaa odottaa hetken. Vähän on vetistä. Makaronit vaan rouskuu hampaissa. Klassikko. Vähän tässä alkaa olenkin nälkä, kun syön viimeksi joskus puolelta päivä. Kohta pitää kyllä pistää se saunakin valmiiksi, koska täällä tulee ihan kohta pimeetä. Mä ajattelin tänään vielä makkaraakin paistaa. Ei tässä ainakaan nälkä ehdi tulemaan. No niin, nyt käydään sytyttämässä saunan pesä. Täällä on mun halkkukassi. Taas halot messi. Hyvät naiset ja herrat, saanen esitellä teille mun uuden innovaation. Ämpärivalo. Siis tuolla ämpärin sisässä on mun taskulamppu. Täydellinen valaistus. Eiköhän täällä avata joku hormi. Ei täällä näy, että pitäis joku pelli avata. Katsotaan mitenkään. Ihan hyvältä vaikuttaa. Tuntuu hyvin vetävän ainakin. Nyt käydään vielä hakemassa nopea vettä tohon vesipesään. Mä oon tässä nyt joku tunnin verran lämmitellyt saunaa. Siellä alkaa olemaan itse asiassa aika lämmin, mutta vitsi, täällä on ihan säkkipimeetä. Täytyy olla varovainen tuolla saunassa, ettei siellä telo itteensä. Onneksi mulla on näitä lamppuja enää nyt sen verran kestää, että voi ottaa saunaan messiin. Mut ihan sikanättiä päästä kyllä tänne löylyttelemään. Siellä alkaa olemaan jo aika lämmin. Katsotaas millaiset löylyt täällä nyt tulee. Täällä on itse asiassa aikassa viileetä nytten. Lauteet on ainakin aika viileet. Mutta tuleeko täällä löylyä? Tää on nyt aika kauan täällä kuitenkin jo ollut päällä. Kyllä sieltä vähän löylyä tulee. Joo. No niin. Täällä sitten ollaan vähän keskellä yötä saunomassa. Täällä tulee vähän tommoset niin kuin vetiset löylyt. Tulee hirveästi semmoista niinku vesihöyryä vaan ja musta tuntuu, että tuo ei ole vaan niinku tarpeeksi kauan nyt ollut päällä tuo kiuas, vaikka se on ollut tässä nyt vaikka kuinka kauan. Mä oon itse tottunut siihen, että just jossain tunnissa se alkaa olla jo melkein liian kuuma se kiuas, mutta toi on kyllä toisaalta tosi iso. Ja mä luulen, että sillä on aika iso vaikutus, kun tässä on tosi paljon tämmösiä niinku, tässä on tämmöstä siis kallioa ihan. Ja tää on siis ihan mega kylmää. Mä tossa niinku otin löylyt ja oikein silleen vanhasta tottumuksesta nojasin taaksepäin, että ai että semmonen lämmin laude siellä selän takana, mutta siellä olikin jääkylmä kallio. Mutta kyllä tässä vähän nyt pystyy saunomaan. Ja toi vesi tuolla oli myöskin erittäin kylmää. Siis mä kävin siinä laiturin nokassa vähän ja siis en mä pystynyt menemään sinne kokonaan. Vähän ahistaa, kun tuolla kaukana taivaanrannassa vähän välkkyy ukkonen. Että uskaltaako tänne mennä tänne uimaan, mutta otetaan nyt hieman löylyä vielä. Ai vitsi, vielä makkaraa iltapalaksi. Mä unohdin juoda mun saunajuomankin, niin sekin tulee tässä nyt vedettyä samalla. Pakko kyllä myöntää, että täällä kun oot oikeesti aivan pilkko pimeessä, niin mä oon siis niin vainoharhainen, kun tuo rasahtelee tuolla rannassa jotain ihan ihmeellisiä ääniä. Mä tässä yritän kuvailla jotain ja yhtäkkiä takaa kuuluu joku räks, box. Mä oon aivan varma, että siellä on joku tyyppi mua vainoamassa. Sit kun tuolla vielä välähtelee ukkonen välillä, sekin luo semmosen oman pienen kuumottavuuden tähän tän illan tunnelmaan. Nyt on oikeesti kyllä aika fressi olo, kun sai vähän lämmintä vettä millä huuhdella itsensä ja nyt vielä makkaraakin paistellaan tässä, niin kyllä on oikeesti todella hyvä fiilis. Vaikka vähän jännittääkin olla yksin täällä mettässä, niin kyllä tää on silti ihan sairaan siistiä. Sitä kyllä alkaa jotenkin mielikuvitus laukkaamaan, kun oot täällä. Ja siis semmosia ihan todella epäilyttäviä ääniä kuuluu täällä. Siis ydinaseiden latausääniä kuuluu täällä metsässä. Nyt laitetaan tonne makkaratikun nokkaa vähän aurajuusto makkaraa, niin ehkä siitä tulee parempi mieli. Mulla on tämmönen kahvipussukka, jonne vaan kaadetaan tätä kuumaa vettä. Annetaan sen siellä hautua hetken aikaa. Oli kyllä mukava nukkua täällä laavussa. Oli ehkä vähän levotonta unta itellä kyllä, mutta ei tullut yhtään kylmää. Ja oli tosi rauhallista nukkua täällä. On kyllä aivan ihana herätä tämmösiin maisemiin, mitä täällä on. Ihana fiilis, kun näkee tämmösen tyyneen järven tosta
Tuolla vähän alkaa jo pilkistään aurinko. Tästä voi tulla ihan nätti päivä. Eniten mä nautin siitä, kuinka hiljaista täällä oikeesti on. Siis ei mitään ylimääräistä melua. Mulla on ollut tässä nyt tämmönen mukavan hidas aamu. Nauttinut aivan rauhassa tätä kahvia tässä ja kohta lähdetäänkin sitten aktiviteettien pariin. Huippupäivä tulossa tänäänkin. Mä oon tällä hetkellä Muuhijärven Mätikön uimarannalla, josta mä lähden pienelle melontaretkelle Vammalan retkeilijöiden kanssa. Tarkoitus olisi mennä melomaan tuonne Saikkalan joelle, joka menee semmoisten maisemakylien vierestä. Sinne on rakentumassa tällä hetkellä huipputontteja oikein hienoihin maisemiin. Ja tuo Saikkalan joki tosiaan menee siitä vierestä, niin eiköhän lähdetä tsekkailemaan, että minkälaisia luontokohteita sieltä löytyy. En ole hirveästi melonut aikaisemmin, joten saa nähdä millaista touhua se on. Soudeltua täällä noin 6 kilometriä tämmöstä pikkujokea pitkin, siis ihan sairaan rentoa puuhaa. Vähän oli mutkiakin tuossa matkassa, siellä oli ainakin 6 puuta kaatunut tuohon joen päälle. Ainakin 2 puuta kaatanut majava. Siihen oikein näkyy semmoista silppua. Majava oli tehnyt semmoiset tepposet. Vähän piti miettiä siinä intiaanikanootin päällä, että mitäs tässä nyt oikein duunataan, mutta onneksi löytyi Leatherman ja sillä sahalla saatiin vähän niitä oksia katkottua ja sitten piti vähän välillä myöskin nousta siitä kanootin kyydistä ja vähän niinku omalla painolla koettaa saada sitä puuta sinne veden alle ja sitten ylittää se puu siitä. Ja tommonen pieni risusavotta siinä oli. Jos olisi ollut semmonen retkisaha mukana, niin se olisi ollut kyllä erittäin näppärä työväline, koska sillä Leathermanin sahalla ei ihan hirveän isoja oksia sitten saa kuitenkaan. Kyllä siinä vähän meinasi toivo loppua kesken, kun yhdessä vaiheessa siinä oli 2 semmoista aika hankalaa puuta ja sitten kun ne oltiin ylitetty, niin siellä oli heti seuraava puu meitä vastassa, mutta tuossa meni joku 2,5 tuntia, olisi mennyt paljon vähemmän toki aikaa, jos ei noita puita olisi pitänyt tuolla vähän väistellä ja ylittää ja alittaa. Mutta ihan hauska, että saatiin vähän tuommoista actionia tähän reissuun. Sairaan jotenkin rentouttavaa puuhaa ja ylipäätään niin kuin ihan vaan katsella noita maisemia tuossa ja hyvää liikuntaa myöskin. Siinä tulee soudettua. Mä olin siinä niin kuin intiaanikanootin etupäässä ja sitten toinen retkeilijä oli siellä takana ja vuorotellen molemmilta puolilta sitä kanoottia soudettiin ja toinen tyyppi sieltä takaa vähän niin kuin ohjaili sitä meidän meininkiä ja oli kyllä tosi siisti kokemus. Siellä oli välillä aika kapeitakin kohtia, mutta hyvin me sieltä päästiin ja siis yhdessä vaiheessa siellä oli joku ihme ruoppauskone. Se näytti jotain kummalliselta vesitraktorilta. Siellä oli joku moottorisahan kanssa selkeästi vähän raivaamassa tuolta jokea tosta. Vammalla retkeilijöiltä pystyy tosiaan vuokraamaan tuommoisia erilaisia veneitä. Löytyy intiaanikanoottia, kajakkia ja vaikka kirkkovenettä, jos semmoisella haluaa lähteä seikkailemaan. Joten jos kiinnostaa tommonen melontaseikkailu, niin tuolta videon kuvauksesta löytyy hieman linkkejä. Kannattaa tutustua ja lähteä itsekin kokeilemaan tuommoista melomista. Täällä Saastamalassa nyt noita vesistöjä riittää, että reitit ei varmasti lopu kesken. Tuosta olisi pystynyt jatkamaan vaikka Otamukselle ja siitä Ellivuoreen ja vaikka koko päivän menisi täällä ympäriinsä. Kyllä kelpaisi joka aamu vaan lähteä pienelle melontareitille tänne näin. Tosi niinku rentoa puuhaa ja kyllä unohtuu työstressihuolet. Nyt tässä alkaa hieman nälkä tulemaan ja mä oon seuraavaksi suuntaamassa herkkujuustolaan, jossa tehdään paljon juustoja, mutta siellä on myöskin ravintola, sieltä saa lounasta ja siellä on myöskin semmoinen kunnon bistro. Menu vaikutti erittäin hyvältä, joten eiköhän mennä tsekkaamaan, että minkälaista ruokaa sieltä löytyy. Mä sain mahtavan kierroksen tuon paikan omistajalta Peter Dörigiltä, joka on toisen polven sveitsiläinen juustomestari. Oli tosi mielenkiintoista nähdä, minkälaista se juuston tekeminen noin käytännössä on. Sekin on vähän semmoinen arkinen asia, mitä moni ei mieti, mutta nyt kun pääs vähän kurkistaan tuonne kulissin taakse, niin se oli jotenkin tosi kiehtovaa vaan kuunnella tuo juustomestarin höpinöitä. Tosi mukava tyyppi ja ne tehdään täällä käsityönä. Ajatellaan, että niinku just se vilhojuustokin, että sen valmistamiseen menee yli 4 kuukautta ja sitä sitten käsin käydään siellä harjaamassa suolaliuoksella ja muilla aineilla. Pääsin käymään siellä niiden juustoholvissa. Siellä niitä oli vaikka kuinka paljon. Aina kiva päästä kurkkaan, miten joku asia valmistetaan. Ja tuo oli tommonen juuston ystävän paratiisi. Mäkin sain nyt hieman tuliaisia kotiin vietäväksi. Tuolla oli myöskin kiva myymälä. Siellä oli vähän just niitä eri juustoja ja tuotteita
ostettavissa ja kiva kahvila ja ravintola myöskin. Jos ikinä vaan menette tässä Tampere-Pori moottoritien varrella, niin kannattaa tulla tänne syömään, koska oli kyllä todella hyvää. Mä otin sieltä bistrosta nytten juustokeittoa alkupalaksi, joka oli tehty tuosta vilhojuustosta, mitä tuolta saa. Todella täyteläistä ja maittavaa. Sitten mä otin semmoisen burgerin, missä oli noiden savuhilmajuustoa. Siis se oli aivan täydellinen. Siinä oli niinku kaikki mun semmoista lempiainekset. Siinä oli paholaisen hilloa, oli marinoituja punasipuleita, todella hyvä pihvi ja se juusto siinä pihvin päällä vielä niin älyttömän hyvää ja lohkoperunoita vähän dipin kanssa ja jälkiruoksi sitten vielä näiden itse kehittelemään jäätelöä. Mä ajattelin, että pitäisikö ottaa jotain vähän hienompaa, kun kerrankin on tämmössä hienossa bistrossa, mutta tuo burgeri oli kyllä nappivalinta. Se oli todella mehevä ja herkullinen ja tosi hyvät ainekset siinä. Ei todellakaan mikään perusburgeri, vaan toi oli niinku tarkkaan mietitty ja kaikki ainekset sopi yhteen ja tosta jäi semmonen fiilis, että voisin ehdottomasti mennä toistekin syömään tuohon paikkaan. Iso kiitos Sastamalan kaupungille. Näitä videoita on ollut ihan sikahauska tehdä ja jälleen kerran oli mahtavia aktiviteetteja mulle järkätty. Ja oli kiva käydä tuolla Häijää Muuhijärvi-akselilla hieman seikkailemassa, kun mä en ole siellä niin paljon viettänyt aikaa. Aina sitä löytää jotain uusia puolia vanhasta kotikunnasta. Laitahan tykkäystä videolle, jos haluat nähdä jatkossakin tällaisia eräseikkailuita ja me nähdään taas ensi videoiden merkeissä. Moro!